kuin näyttely, jos on koira tapaa, joka tekee tuon. Katos, osas vetää tuosta. Hyvä. Ja taas tuli. Oi herra. Hyvä. Siellä on laatikko juu, mut mistä se nyt saa sitten sieltä pois? Ei. Katsos kun jaksaa pulaa. No nyt meni se oikeiselle sivulle vissiin. Kato nyt. No, tyhjä on. Mistäs nyt saadaan? Aha. Mistäs nyt? Hyvä.